No niin, terve. Siellä on tullut tilaajia nyt aika paljon. Mä jotenkin toivon, että siitä nyt 500 tilaajaa tulisi, niin siellähän on pian 600. Pian ylitte. Oikein paljon kiitoksia kaikille vanhoille ja uusille. Tässä nyt eritoitte justiin yhtä videota tässä, jotta tässä vaan huomasin, että huppista keikkaa. Mä tässä ajattelin, että mä nyt tekisin sellaisen pikkasen, että mitä mä niinku teen tässä tällä kanavalla ja niin. Vähän tuosta sellainen niin sanottu rikäppi, että mitä on nyt tehty ja mitä on vielä tekemättä. Mä laitan tuosta vaikka jonkinlaisia vanhoja videonpätkiä sitten siihen. Mutta oikein paljon kiitoksia ihan vilpittömästi. Tää auttaa tosi paljon. Taas pikkuisen tuntuu siltä, että tästä voi joskus saada jotain jopa takaisinkin päin tästä hommasta. Että vielä kerran kiitoksia. No joo, elikkä teen tällaista autoa vuodelta 1896. Ja Henry Fordin tekemä quadricycle nimellä tunnettu. Tai en mä tiedä, onko tää edes auto. Horseless carriage, eli hevoksettomat, miten se sanotaan? Hevoksettomat kärryt. Eli se on tämän tehnyt silloin, kun se on ollut vielä Edisonin sähköfirmassa insinöörinä. Sillä on ollut sellainen varasto, mistä se on rakentanut itsellensä pienen koneistuspajan. Se on harrastanut kaikenlaista kellosepän hommia ja tällaisia pieniä koneistushommaa pienestä pitäen. Mutta niin. Mulla on tähän piirustukset, mitkä on tehty vuonna 1963 siis. Ne on tehnyt sen aikainen Fordin insinööri. Se ei ole suoraan ollut autojen kanssa tekemisissä siellä, mutta insinöörinä kumminkin, onko se sitten ollut johonkin AD-puolelta joku tällainen markkinointi tai en mä tiedä oikeasti. Niin. Se on tehnyt nämä piirustukset, mitkä mulla on. Nämä on siitä vanhasta, tai siitä alkuperäisestä autosta kopioitu. Osa mitoista on arvattu, kun ei sitä ole tietysti saanut purkaa. Se on The Henry Ford museolla se oikea auto. Ja siihen aikaan kun ne on tehty, niin se on ollut vielä lasivitriinis. Että tää on sen lasien läpi sitten osa mitosta. Toki se on sitten, kun se on siellä tarpeeksi usein käynyt, niin ne on sitten sen verran heltynyt, että ne on ottanut sen pois sieltä vitriinistä ja se on saanut tarkistaa näitä mittojansa. Että kyllä nyt suurin piirtein on ok nuo mitat ja nämä. Mutta ihan kaikkia ei ole kumminkaan, niin kuin esimerkiksi mäntän mittoja ei ole ja sytytysosat on arvattu ja tällä lailla, että jonkun verran pitää itsekin olla siinä mukana, että ihan vaan ei pysty niihin luottaa aivan sokeasti. Ja sitten, että mitä on tehty tähän mennessä, niin vauhtipyörä, tuo oli ensimmäinen mikä tehtiin, mutta se ei ole vieläkään mihinään kiinni. Siitä oli jonkun aikaa, se olikohan reilu 10 tuntia sorvasin tuota pyörää. Siinä meni muutama päivä. Sen päälle tein kannet. Niissä oli jonkun verran tekemistä ja kampiakseli. Kampiakseli on, mustaisinkohan mä vielä ulkoa. CRNIMO6. Pintakarkaastavaa terästä ja se on pintakarkaastu.
se akseli. Se pitää olla tietty kovuus niillä kauloilla, että ne toimii noiden laakerien kanssa. Sitten tehtiin nuo jakorattahat pronssista. Siihen piti tuolta tilata näitä jyrsinteriä Kiinasta. Toimii ainakin pronssihin hyvin, en ole tohtinut rautahan kokeilla. Sitten pyöriihin tuli vähän niin kuin näitä auton osia, että pyöriihin tein navat ja sitten taka-akseli. Taka-akselin sorvasin, että sain niitä testailla ja sitten sen takia, että saan tehtyä siihen tuon tasauspyörästön, saan lyötyä siihen muutaman mitan lukkoon. Eli tässä on ihan oikea tasauspyörästö. Kettingillä veto. Sitten oli joku pyöränpinnojen laskija ja pituuksien laskija, niin tilasin sen mukaan pinnat, niin paksu kuin löysin. Ja ne on pinnattu. Testattu, että on pituudet ok. Sen jälkeen pakoventtiilit. Ne tehtiin noista. Se on 6 litraa sen Powerstroken venttiilit. Sellaisia tuli niin kuin vahingossa yhdelle asiakkaalle, niin sain siltä sitten halvalla pari sellaista. Runkolaakeripesät on tehnyt, mutta ne meni pieleen, niin kuin siinä avavideon alussa sanoin. Ne pitää tehdä uudestaansa. Mutta siinä oli kumminkin, nekin on jo kerran tehty, että periaatteessa samalla opilla tulee tehtyä ne toisekin. Sylinterit sitten. Siinä oli kaikenlaista vesivaippoja ja muita hoonaamista ja leikkoamista ja juottamista ja sen sellaista. Sitten siihen venttiilien ohjaamiseen on sellainen, ei ole nokkaa, on sellainen epäkesko. Ja siinä sitten sellainen, mikä seuraa sitä epäkeskoa, on siinä epäkesko on siellä sisällä ja siihen tulee sitten tuo työntö kautta vetotanko. Ei voi sanoa pelkkä työntötanko, kun se myös vetääkin. Sytytyspuola. Sen käämiin itse. Mulla oli siihen ohoje sellainen vanha, että kuinka tehdä kaikenlaisia käämiä. Niin siellä oli maininta tästä, että kuinka paljon ja minkä paksuusta ja minkä kokoinen syräjä. Sellaista ja niiden perusteella tein sen. Sitten tietysti sen sylinterin sytytyskärjet. Ne saatiin valmiiksi viikko pari sitten, koska se oli. Sai kipinää tulemahan sieltä. Ja sitten tietysti se lohko. Eli on sylinterit, kun ne on saatu valmiiksi, niin sitten saatiin ne yhteen ja nippuhui ja niin poispäin, että lohko on periaatteessa nyt valmis. Ja sitten vielä imuventtiilit, mitkä tuli sellaisista takaiskuventtiilistä, mikä vaihdettiin sitä auton venttiili sinne sisälle. Eli ne on niinku automaattiset. Kun mäntä menee alaha, niin se imee sieltä. Sitten kun mäntä lähtee ylhääpäin, niin paine pitää ne kiinni. Ja jo pieni sellainen jousi. Pitää ne kiinni ja sitten kun se seos syttyy, niin sitten siellä on taas tietysti paine ja ne venttiilit pysyy taas kiinni. Sitten kun se mäntä lähtee ylhääpäin, niin aukeaa pakoventtiili ja puskoo pakokaasut pois ja sitten pakoventtiili menee kiinni. Niin nyt se mäntä taas imee sitten imuventtiilien kautta lisää seosta ja kierto alkaa uudestaansa, eli 4-tahtinen moottori. Sellaiset on nyt valmiina ja puuttuu vielä kaikenlaasta, mutta moottorista niin siitä nyt ei niin hirviästi enää. Mikä siitä puuttuu, niin männät, niitä mä oon nyt tekemässä justihin. Niihin männänrenkaat pitää tehdä. Sitten kiertokanget. Laakerit pitää valaa sinne kampiakselille ja tälle männille, niin niihin mä laitan varmaan pronssihelat. Virran jakaja tulee kiinni tuohon
keinuvipuhu. Ja sitten imusarja ja pensasuutin, eli tähän ei tuu niinku, tässä ei ole kaasarja ollenkaan. Tässä on vaan imusarjassa sellainen reikä ja sinne tulee keskelle sitten pensasuutin, mikä sellainen neulasuutin, mistä säädetään, että kuinka paljon se tiputtaa pensaa sinne imusarjaan. Ja sitten ne runkolaakerit pitää tehdä uudestaansa, niin ne puuttuu. Ja sitten jokinlainen teline tälle moottorille pitää tehdä. Eikä siinä muuta. Tänä vuonna nyt varmasti saadaan ainakin yrittää tuota käyntiin. Sitä en tiedä pääseekö vielä liikkumahan tänä vuonna, mutta kyllä ainakin käyntiin saadaan ennen kesää. Toivottavasti. Mutta ei siinä sitten muuta. Moikka!